lähtien, kun siellä sitten 2020 historisluokan ajokki menee sijoituksia ykkösestä viimeiseen rallissa ja sprintissä tuolta. Vanhat boodit eivät koskaan kuole. Sitä edellisen vuoden ykkönen, eli neljä tolppaa peräkkäin sieltä, ja kerkeävätkö kaikki leidit tähän, eivät ihan Paavolan Eevan pitäisi nyt näkyä, ja nyt näkyy jo Paavolan Eeva, eli kaikki leidit, viimeinen Katja on poistumassa täältä maalisuoralta, muuta jäävät tuossa keskisuorassa, ja sitten Eeva Paavola, hänellä kosken urheiluautoilijat on siinä tulossa myöskin tähän lähtöpaikalle. Sari Lääti, täysperävaunun kuljettaja, Haminan urheiluautoilijata ja täysperää siellä Haminan seudulla, kun urakointi Toni Lääti, Tatsa, kuljetus Jorsit AB ja Marakon Oy, Raivaasin Mikko Oy, Kallioporaus Arto Soininen, Vietär Rengas auto ja Auto Oy, RT Group Oy, Koskena Louhinta, Jorma Tykänen, Varkauden Louhinta, JT Kaivos Koneet, eli kyllähän tuolla Heikilläkin tuo kuulenopeasta allet on sitten vaihtunut niin sanotusti tuohon kuljettaja-yrittäjä Kosken Louhinta Oy, Varkauden Louhinta Oy, yhteistyökumppana Henttisen Matti laskee sieltä menemään myöskin, ja siellä nyt on sitten tuolla takasuoralla tuo lippuheipailija, eli näin homma lähti käyntiin, ja käyntiin sillä, että sieltä numero 60 Mikko Kilpi ja Lappeenranta rallitiimin Bodesco Tärs 2-tonnista piiskaava kuljettaja, kuljetusyrittäjä, kuljetuskilpi ja Oy, MMK Kuljetus Oy, Kymenkonepalvelu Oy yhteistyökumppaneina ja harrastuksena Valmetin korjaus. No ei mitään, se voi olla ihan oikein Valmet, tai sitten voihan mies kutsua tuota eskorttiankin Valmetiksi. Kun sieltä sitten luokan Kari Haapalainen päivä tekee myös täällä kotiyleisön edessä, nappaako sieltä, kun siellä painetaan tuota keskialuetta menemään, nappaako sieltä Metylinklundin saamaan Aleksi Korhonen kakkosena, Mikko Kylpi ja kolmantena. Sitten tullaan Räkäkladilla Tero Laitinen, Joroisten moottorikero PMV 320, Matias Savolainen maanviljelijä, siellä Ateki marjanviljelijä meni, ja nyt siellä sitten keskelle alueella ajellaan peräkkäin kuin Köyhäntalon porsaat. Päästetäänkö siinä nyt ohi kanssakilpailijaa? Siinä nyt tuli tuommoinen niin sanotusti Rosen Paxo Leino, ei kanssakin Laatto, joka on siinä Raision kaveri, joka siinä nyt vetää tuota karkuun autopiirtää. Onko mies epähuomassa lähtenyt kesätöppöisellä liikkeellä, koska se ei pysy kyllä ruodussa tuon ajokkiirtään, tai sitten se on kerta kaikkiaan niin äkäinen peli. No ei mitään siellä, nyt on sitten jo, nyt siellä mennäänkin jo penkkaan, eli nyt siinä aukeaa latu sitten. Tullaan todella vauhdikkaasti tuolla neliveto-kalustolla, eli näin Korpiahon Erkka, anteeksi, ei tuolle Korpiahon Erkka, vaan Seppä kuljetus, VM Hostila kuljetus, Jarkko Särkkä. Jarkko Särkkä, monivuotinen voittaja täältä, nyt ei enää sprintissä sillä lailla mukana, ja pikkusen on pöperöistä tuo latu, mutta kyllä menokin on kylmää tuolla neliveto-kalustolla. Kimmo Kauppinen nousee kakkosena, 30-93, 32 sadasosaa jää tuolle Santeri Feltille. Santeri Felt edelleen ykkösenä, kun sieltä nyt tulee ykkönen, Future Cupin 15. Täällä 13 vuonna, ja sitten tulee Huhkosen Tapsa, Kuopion urheiluautoille. Sen Tapsalla on paukut päällä siellä Vodeskos VRC:llä. Mies ajeli Nilsiässä viime vuonna esimerkiksi todella upeasti ja monissa muissakin kisoissa aina silloin tällöin mukana. Nyt tuntuu jotenkin pumppaamiselta tuo meno, koska siinä aurinko nyt sitten paste pläsiä tai jotain muuta vastaavaa. Nyt olette mielenkiintoista katsoa, että miten Heikkilä tulee siinä. Noilla kiinnittymistä tuoltoon ei saa ulkoilla, muissa tapauksessa tuo rangaistus on, etten sanoisi, raju. Eli näin mennään, ja tuo Grande Punto käsittääkseni on muuten nelivetoinen, neljästä nurkasta raapiva, kyllä se siltä näyttääkin tuo meno, eli F2 tonnisen
tommosia ajokkia on tuo hänen autonsa, ei ole tuota tarkempaa tietoa. Suisella koneella se tuli nimittäin viime vuonna niin kukka-autossa Hollannista tuo moottori, niin sattahan siinä tarttuu vähän noita hajuja sieltä ruudusta, kun sieltä nyt tuonne Pippola, kaksien moottori siellä on toimia, kun sieltä sitten tulee Heikki Tiil seuraavana, Heikki Tiil numero 38, Heikki laskee menemään siellä isoa kovaa, myöskin yrittää Lettoviltä Racing Team ja Oy Corsic AP Marathon, Oy Raivausliike Mikko, Kallioporaus Arto Soininen, JTR Rengas ja Auto RT Group, Kosken Louhinta. Valokuuveelliset Salokumin pörssi, Autovari Hirvonen, PJK, Kansityö, Iskamako, Kokko, Jeske Tami, Tyrä ja Astro, noita yhteistyökumppaneita hänellä ja Kärkinen, hän on joskus sitten erittäin värikäs persoona ja erittäin menestyksekäs kuljettaja, voi sanoa laidasta laitaan, nyt rakennellut tuommoisen Papi ja VR. Solakso koskee nyt siinä Kärkisen ajoon sitten tällä kertaa, eli näin käy sillä lailla, että Kärkinen joutuu sitten himmaamaan oikein reilusti. Kärkinen keskeytti ensimmäisellä kierrossa, nyt mies lähti sulta ja takkuraa Kurkisen ajamaan hyvää aikaa, ja nyt siinä sitten toinen pyörii, maaleita päästä ohjelmista, se on sitten siinä. No, ei mitään tällaista, että tämä lähtee nyt tulemaan sitten suomalaisen Petri, ja Petri tulee todella vauhdikkaasti tuolla johtokuntatason Mersulla huoltomies, valkealla urheiluautoilla ja Mercedes-Benz 190 E7 viime vuonna luokassaan täällä Rantasalmella kuljetus Tuuri Oy, VH-hyötyajoneuvo Kouvolasta, Tytskä Oy, kotihoito Kirsti Sjölund ja Veleiro Oy. Olet Mitsubishi Lancerilla ja Korpiahon Erkkahan on ehkä ne suurimmat menestykset ajanut tuolta kaksipyöräisten puolelta yrittäjä Salon urheiluautoilla. Mitsubishi Lancer Evo 6, ratamoottoripyöräily Road Racingista 15 Suomen mestaruutta. Siellä ei taida nyt kukaan pystyä vastaamaan tuohon hänen hommaansa. Neljä Sami Tikkanen luokan kaksi kuljettajista on jo tulossa ja näin Paroisellekin tulee hetken päästä tuo aika Harri Rutanen 3.06.11 eli Rutasen Harrin tämä päivä, tämän vuoden aloitus toivottavasti ei jatku. Hostila parantamaan 2.31.73 ei pysty parantamaan. Laurana Putkinen, Hulkkonen muodostavat tänä päivänä kärki kolmikon, mikä on sitten tuo oikea järjestys, se nähdään hetken päästä. Tuleeko Hulkkonen kuinka kovaa? Tuleeko Putkinen loppuun saakka yhtä kovaa? Mitä tekee Laurosen Tapsa, joka on ykkösenä ajalla 2.20.202? Nyt tulee Putkiselle hetken päästä tuo aika. Hulkkosen aikakin varmasti tulee tuosta. Ja Laurosen laskee kuin hurmoksessa menemään tuolla metsän reunassa. Tietää kenties, että ensimmäisen kierroksen veto oli hyvä tuossa hyvällä asfaltilla. Nyt on asfaltilla jäällä tietysti. Kyllähän tuo on karhentunut jonkun verran, mutta lunta on toisaalta tullut. Hulkkonen 2.27.17, 3 sadasosaa.